siinä ne kilkurat nyt on, vaijeriliuut. Ja tähän saa 1, 2, 3, eli mä saan niinku yhden ison puun kolmeen pätkään raahattua. Ja tässä on itse tehnyt ketjut, tässä on sitten nämä ostoketjut. Lähdetään kokeilemaan, että miten meidän käy. Kokeillaan nyt sitä konstia, kun on tuossa nuo vaijeriin liivuttu hirmu iso puu, mutta katsotaan, jos me saatais viettyä se kokonaan. Kerta. Sitten tästä ne liuut mukaan.
vittua siihen liukkuun. Noin. Näitä sitten raahataan vielä sinne, sinne tuota halkomakoon. Niin. Ja sitten ota hetki. Huppista! Ei jatka. Vielä pikkusen jos menee. No. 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 Hyvä. Ei ole senä kuin noin kaksi pientä. Kolme. On se hurjaa tuo.